Tässä on meidän koulu. Tässä on meidän luokka. Meidän luokassa on monenlaisia tyyppejä ja niillä on monenlaisia ajatuksia. Toisilla on enemmän huolia ja murheita kuin toisilla. Joku varmaan miettii, että onko mulla kavereita ensi välkällä. Joku toinen pohtii, että opinkohan mä koskaan mitään. Jotakin taas mietityttää, että mitähän nuo muut musta oikein ajattelee. Toisia taas ei huoleta just mikään. Ope taas ehkä pohtii, miten sais piettyä yllä meidän luokan hyvää ilmapiiriä. Tietääköhän nää, että meidän koulussa on kuraattori ja psykologi, jotka vois auttaa. Ne tekee töitä koko koulun luokkien ja ryhmien ja meidän oppilaiden kanssa. Kuraattori ja psykologi on osa meidän koulun oppilashuoltoryhmää. Siellä oppilashuoltoryhmässä mietitään koko koulun asioita ja sitä, miten me pidetään huolta siitä, että meillä kaikilla on täällä hyvä olla. Siellä ryhmässä käydään läpi esimerkiksi niiden kyselyiden tuloksia, mihin mekin oppilaat ollaan vastattu, ja sitten siellä suunnitellaan erilaisia yhteisiä juttuja meidän kaikkien hyväksi. Niiden juttujen avulla me kaikki jaksetaan opiskella ja viihdytään koulussa paremmin. Kyllä sillä mietitään sitäkin, että miten yhteistyötä kotien ja eri toimijoiden, niin kuin vaikka nuokkarin kanssa tehdään. Niiltä kuraattorilta ja psykologilta voi opekin kysyä neuvoa, jos sitä joku asia mietityttää tai jos se kaipaa uusia ideoita meidän oppilaiden kanssa. Sitten ne yhdessä pohtii, mitä voisi tehdä. Ja kuraattori ja psykologi voi olla myös mukana pohtimassa yhdessä meidän oppilaiden, meidän vanhempien ja open kanssa niitä huoliasioita, mitä meillä oppilailla voi olla ja miettimässä, mitä niille asioille voi tehdä. Tämmöistä ryhmää sanotaan laissa yksilökohtaiseksi monialaiseksi asiantuntijaryhmäksi ja se tarkoittaa vaan siis sitä, että me yhdessä mietitään, ketkä siinä oppilaan huoliasiassa voisi olla apuna ja pyydetään mukaan. Kuraattori ja psykologi voi olla meidän oppilaiden asioissa mukana monellakin muulla tavalla. Joskus muu huoliasioiden miettimiseen pyydetään meidän oppilaiden vanhempia mukaan ja joskus me oppilaat käydään yksin juttelemassa kuraattorin tai psykologin kanssa. Riippuu vähän asiasta. Aina se jutteleminen ei ole niin helppoa, niin kuraattorilla ja psykologilla on erilaisia pelejä ja tehtäviä, mitä voidaan tehdä samalla. Joskus jos oppiminen tai keskittyminen koulussa on vaikeaa, niin psykologilla on semmoisia oppimiseen liittyviä tehtäviä, joilla se voi selvittää, millä sitä oppimista voisi helpottaa. Sitten kuraattori ja psykologi voi myös tulla meidän luokkaan open kaveriksi ja sitten me yhdessä käydään läpi vaikka kaveriasioita. Monesti kuraattori ja psykologi on mukana koulun eri tapahtumissa, niin kuin vanhempainilloissa, hyvinvointiviikolla tai muissa yhteisissä jutuissa. Tiesittekö muuten, että kuraattorin ja psykologin työ perustuu oppilas- ja opiskelijahuoltolakiin? Lain mukaan kuraattorin ja psykologin tapaamiset on luottamuksellisia ja vapaaehtoisia, ja sehän tarkoittaa siis sitä, että jos me käymään kuraattorilla tai psykologilla, niin se ei saa puhua kellekään ulkopuoliselle niistä sun asioista, ja sun ei ole pakko mennä sen luo, jos et taha. Mutta se kyllä kannattaa. Kuraattorin ja psykologin yhteystiedot löytyy koulun nettisivulta ja Wilmasta. Älä jää yksin. Apua on tarjolla. Mietitään yhdessä.